jo toinen vuosi ylen suuri ongelma on meille. Karjalaisil, suomalaisil, toisil. Karjalan tasavallan eläjil, kudamat maltetä, ellendetä suomen kieldu. Meille on hävitetty, voi sanoa, semmoinen journaali, Karelia-lehti. Se oli 85 vuotta, joka koulu tuli lukijoille, a nyt ei ole. Kaksi numeroa vuodessa, 300 kappaletta yhteensä kerrassa. Voi sanoa se nimitä, mindä, mutta kun se on kaksi numeroa vuodessa, ei se ole panna sinne, niin sanomo romaani Jakko Rugajeva, romaani Ortio Stepanova, toisia kirjailijia, suomen kirjailijia, venäjän kirjailijia, kudami kätä teksti suomen kielellä. A meillä vielä on äijö rahvastu, kun tämä ellendetä, maltetä, lukii, sanoo suomen kielellä. Sen takia minä kirjoitin kirjailijat itse puolesta kaikille herroille. Minun vielä, kun sanoo, minä kirjoitin semmoisen kirjaisen generaalinen prokuror Rossii, Юрий Чайка, Качой комитет он Москвас, Александр Бастрыкин, Хейлион, делала кай паперит, кай документит, и качта. Вот, мида и пидаврота. Мину миле он сэмон, рыкову он дёга кохтас. Рыкову то он миле Вениан Конституции, рыкову то он Карьялан тасавалан Конституции, он сэмон лаки, куда и пули став кили. Karjalan kieli, suomen kieli, vepsän kieli, karjalan kieli, se on rikottu. Sen takia semmoiset kirjaiset ollaan työtty ministral, ulkoministral Sergei Viktorovich Lavrov. Ja toinen kirjainen on työtty suomen tasavalla, suomen ulkoministri Erkki Tuomioja. Minä oikein siis sanon, on sopimus välillä, Venäjän federaation välillä ja suomen tasavalla välillä. Se on sopimus artikli 10, kuda ei oikein sanoo. Venäjän federaatsiin mual puolisteta suomalaisia ja toisia rahvahit, kuda mat ollaan lähempi kaikki suomalaisia. Kun on salvattu, voi sanoa, Karelia-lehti suomen kirjalla, se on rikkovuus. Oikein rikottu on semmoinen sopimus.